Remo täällä ja tervetuloa näillä näkymin viimeiseen Trophy Hunttiin NHL 16 osalta. Koska jos miettii itse, että miten näitä alkaa jaksaa käsittelemään näitä trofeja, niin moti tehdä BioPro-trofeja tai sit näitä, niin on se vähän vajavainen, että mä voin keskittyä enemmän tekemään esim. Teambuildeja tässä nyt sitten, mutta täällä on vielä yksi semmonen iso trofi, josta ne prosentit pitäisi pompata oikein kunnolla. Täällähän on vaan yksi semmonen kultatroofi loppujen lopuksi saavutettavana suoraan näistä. Ultra Harvelen 0,1% keräilijamestari. Kerää vähintään yksi pelaakortti jokaisesta joukkueesta Hockey Ultimate Team-tilassa. Tässä voi taas aika hyvin nähdä sen, että kuinka kauan aikaa tässä lopulta sitten tulee menemään, koska mulla on hyvin vajavaisesti kortteja näistä muista liigoista NHL lukunottamatta. NHL:stä on jo kaikki, sitten näkyy, että sitten oli se yksi trofio. 164 tonnia mun mielestä pitäisi riittää. Mun mielestä tässä ei pitäisi mennä rahaa enempää kuin 20 tonnia maksimissaan. Elikkä tämä pitäisi olla aika helppoa lähtökohtaisesti. AHL:stä mulla on vaan kahdessa joukkueessa kortteja ennestään. Ne on San Joseen sekä Texas. Ja täältäkin voi näyttää tänne, että siellä on Oleksiak. Ruotsin liigasta ei ole ketään, eikä Suomesta. Dellistä on yksi, mä tiedän kyllä sen, se on täällä Thomas Sabo Ice Tigers, Nürnbergistä Jenike. Oi, kokoonpanossakin vielä. Voisi se olla Kleinikin, mutta niin, sekin liigasta ei ketään. Ja Sveitsin liigastakin vaan yksi äijä, se on HC Davosin Gillesenni. Norjasta ei ole ketään, mutta OHL:stä on aika montakin. Täältä löytyy Flintistä löytyy London, Niagara, Ottawa, Owen Sound, Saginaw, Sarnia ja Saint-Marie Greyhounds ja Windsorista löytyy yksi pelaaja. Elikkä, koska aloituspaketti pelaaja, ja siellä on niitä plus nolla pikamyyntiäjiä, niin nehän ne sitten tekee sen. Quebecin liigasta Acadie Bathurst, Cape Breton, Chicoteam, Halifax, Quebec ja St. John's Sea Dogsista löytyy kortit aikaisemmin. Ja samoin VHL:stä itse asiassa tosi monelta joukkoilta. Brandon Gallagher, Edmonton, Kamloops, Kelowna, Kootenay, Medicine, Portland, Prince Albert, Regina, Seattle, Tree City, Vancouver ja Victoria. Näistä kaikista on jo ainakin yksi kortti. Ja siinä se itse asiassa onkin. Ja tässä on kuitenkin aika monta joukkuetta, mistä pitää täältä yksi kortti hakea. Ja lähdetään saman tien liikkeelle. En tiedä kuinka kauan tässä nyt lähtee sitten leikkaamaan, mutta tästä näin järjestyksessä. Albany Devils. Ja pitää muistaa laittaa tuo pelaajiin. Ja tästä vaan näin vaikka 350 ja lähtee katsoa, että ei löydy. Sitten nostetaan 550 ja täällä on ne muutamia. Ja siitä vaikka 450 heti niin lähtee. Ja näin tää siis etenee. Nautus näyttää tällä hetkellä vasta noin 3-4 minuuttia siinä. Sitten Bakersfield Condors. Mä nyt tiedän nyt tänne hintatason, niin voi laittaa se 450. Ja täältä pitäisi löytyä ainakin osa pelaajista. Tossa on 300 kelkesi. Sitten vitosen rouhia, siitä niin kokoelma. Selkeä seuraava joukkue. Binghamton Senators ottamana farmin joukkueesta ei löydy tuolla hinnoilla. Mulle niillä on korkeampi pikamyynti. Ja eteenpäin vaan. Tässä näyttää kuluvaa sitten jopa noin puoli tonnia sitten per yksi tämmönen joukkueellinen siinä. Täältä jos 300 löytyy ja täältä löytyy 350 Kent Simpson maalivahti. Selkeä etitään halvin pelaaja seurastojoukkueesta, joka on Charlotte. Elikkä Carolinan farmijoukkue. Täällä on myös 300 näköjään vähän äijii. Otetaan tosta Trevor Carrick Chicago, elikkä St. Louis Bluesin farmijoukkue. Ja täällä on myös äijii 400, onko 300? On. Ryan Desing. Ja pidetään nopeita tahtia yhä yllä tässä, kun Detroitin farmijoukkue seuraavana. 300 löytyy. Ja se on halvin, se oli täällä heti etualalla. Ne Domlel. Mä tiedän, että tää on tsekkiläinen muistaakseni toi äijä, en muistanut sitten ihan etunimeä. Grand Rapidsin jälkeen Rangersin farmijoukkue. Tossa on Ryan Borgi 300. Otetaan tosta vaan Spinel sitten vaan. On kyllä tosi huonot kädet noilla. Mutta on niitä puolustavia pakkeja AHL sieltä huonoimmasta päästä, niin periaatteiden mukaisesti vähän just tommonen tasapaino noissa statsis. Hershey Bears seuraavana. Löytyykö 300? Tossa on 350. Stephenson. Tossa on 300. Nathan Walker. Pelin ainoa australialainen. Tim Spencer, se on muuten aika iso. Vois kyllä ottaa ton. 300 otetaan Spencer, vaikka sille sopimusta. Tätä voi käyttää myöhemmin. No tosi Walkerikin olisi voinut vaikka käyttää jossain teambuildissa, kun se oli australialainen. Sitten olisi ollut tehdä joku semmoisen erikoisjoukkoa. Ja sitten jos käyttää Tim Spencer, niin tekee vaan isoimpia pelaajia joukkuetta. Jelinas, kyllä on junnunaama. Mutta toi on ihan Quebecin liigan ajoilta varmaan tuo pelaaja kuvakin vielä, niin ei ole päivitetty.
noussut jostain ECHL:stä sinne, niin ei ole päivitetty kuvaa sitten jonkun NHL 12 tyyliin. 300 löytyy, aika moni, otetaan tosta vaan Vogelhuber. Taas tämmönen rouhia, millä kädet on huonoin. Statsi AHL etenee, mutta kyllä tässä tulee näköjään aikaa, menee ihan kiitettävästi. Lake Valley Phantoms pitää muistaa sitten katsoa noita joukkueita, joista on ne kortit jo valmiina, mutta toivottavasti ne on jo piirtynyt mun alitajuntaan silleen, että mun ei tarvii ajatella sitä, kun mä tuun just niitten joukkueiden kohdalle. Winnipegin farmin joukkue, mainitomasta ei löydy nyt sitten. 450. Ja täältä löytyy jo vaikka tommonen Fredheimi. Ja aika moni näistä on unrareja, että jos katsoo, että siellä on rareja paljon myynnissä, niin halvella, niin ehkä sitten kannattaa ottaa niitä, niin kuin mä otin sen Binghamptonin kanssa. Arson oli halvin nähtävästi selkeästi täältä. Ja sen jälkeen pitää aina kelata tänne loppuun ja muistaa, että mikä edellinen joukkue oli. Ontario, eli Kingsin farmin joukkue. Horvath, taas rouhia, jolla kädet oli huonoja statsi. Nyt voi alkaa tulla jo täältä alhaalta päin melkeinpä. Portland, Floridan farmin joukkue. Rob Flick, niin jos te luulitte, että se Ovechkinin lämäri oli NHL 15 jo ainoa semmonen, ensimmäinen semmonen mielenkiintoinen juttu noissa lämäreissä, niin Rob Flickin lämärin voima oli itse asiassa 9-4. No nyt on tänä vuonna sitten Pettersson, niin tietysti ihan omalla tasollaan. Portlandin jälkeen Providenceissa se Flicki olikin just silloin. 300 löytyy, yksi äijä. Morrison. Ah, se on maalivahti nyt tällä kertaa. Ja jälleen sen mä aloin periaatteiden mukaisesti nopeusylivoimaisesti paras statsiluokka siellä. Providencen jälkeen Rochester. Nyt pitäisi olla kyllä jo tämän Buffalon farmijoukkoja. Sitten löytyy Makarov 300. Rare ja 300. Irvin täytyypä ottaa. Hyvä taklaaminen 85. Mutta jääs taas on kädet huonoin. Rockford. Chicagon farmijoukkoista. Ei paljon löydy, mutta siellä löytyy Wise. AHL on huonoin kenttäpelaaja itse asiassa. Ei taidettu päivittää sen jälkeen, kun nousi CHL:stä ylöspäin ja on pyörinyt jossain ECHL:ssä, niin ei ole saanut niitä päivityksiä. San Antonio, eli San Jose Barracuda lähestyy, pitää muistaa se. Nyt netti hidastui yllättävästi, tai sitten täällä oli vaan liikaa näitä pelaajia. 250, niin ui, kato, tuossa on 250. Just laitettu myyntiin tanskalainen Markus Lauritsen, taidapa ottaa saman tien katsomatta enempää. San Diego Gulls, no senkin voi vielä katsoa, se on Anaheimin jengi ja sitten ei enää löykkään. Tarvii vetää paremmaksi. Michael Scarbossa, ja tää oli niin skilliä ja no, pelirakentaja. Niillä voi olla joku muukin statsi kuin sitten kädet, ne huonoimmat. Mut sitten päätään San Joseen yli. Ja Springfieldista löytyy 300 Francis Wattier. Jälleen rouhia, joilla kädetty huonoin statsiluokka. St. John Seacaps, eli Montrealin farmijoukkue. Jack Dowell, ei, otanpa Finlin, se on niin iso. Se on niin iso, pakko ottaa Finli. 88 taklaaminen. Beast. Stockton Heat, eli Calgaryn farmijoukkue. Täältä löytyy, pitää löytyy 300. Ei löydy, 351 äijä. Van Brabant, joka on taas työmyyrä ja huonot on kädet. Kerta kaikkiaan Circus Crunch, eli Tampan farmijoukkue. Täältä kun katsoo 300 löytyy, 250. Allen York, just laitettu myyntiin. Pientä säästöä. Ja nyt vastakin mennyt vasta alle 10 tonni, mutta kyllä tässä täyttää menevän nyt enemmän kuin se 20 tonnia, tai no, en tiedä. Täällä AHL on vaan niin paljon näitä joukkoja. Ai niin, Texas voi hypätä yli muuten. Sitten on enää Toronto. Löytyykö 200? Ei löydy, otetaan 300. De La Rovere. Ei kukaan ostanut sitä nähtävästi tossa. Se on sitten yleinen, jos kerrottaa 300 ja ollut puoli tuntia myynnissä ja kukaan ei ostanut. Vancouverin farmijoukkoja Utica. Löytyykö täältä 300? Kyllä täältä löytyy. Otetaan tosta noin Nakerin vaan. Mä voisin valita nämä pelaajat niin toki paljon paremminkin itse asiassa loppujen lopuksi, kun miettii niin niiden teambuild-pelaajan kannalta. Ottaa vaan niitä joukkueita, joita käyttää niin ihan varmasti jossain teambuildissa sitten niin, ja näin. Mutta tässä kohtaa mä haluan vaan demonstroida sitä nopeutta, että millä tän trofit pystyy saavuttaa, vaikka on tosi vähän pelaaja normisti jo siellä kokoelmassa. Ja mä luulen, että näette enää 400 paljon. No, löytyy täältä. Tää on norjalainen, pakko ottaa enemmän norjalainen. Dure Gordon, yhä näitä löytyy yllättävän. Ja 300kin vielä. Fällström, huomaa tosta, että on pelannut Bostonin farmissa ainakin, mutta en mä kyllä NHL:stä tiedä. Sen jälkeen Färjestad, Buhl, Kluppen, Ryno, no Robier, no ei. Bruno on taas aika iso kyllä. Robbie Earl on vaan tylsä, vanha, pohjois-amerikkalainen palkkavahvistus. Kaiken kaikkiaan aika millä tahansa joukkueelle. Frölunda, CHL voittaja. Ja pakko ottaa, en ota mitään lässiä, säästän 50. Vaikka Ryan Slash johtaakin tällä hetkellä, kun mä tätä nauhoitan, niin SHL pistepörssi. Onks täällä niin vähän pelaaja vai?
nyt täältä sitten löytyy eka ajan 450. Kalle Rittervaar, tällä on Saksan liigan päivitys, niin siksi näyttää vähän erilaiselta kuin noin muut kortit suhteessa tuohon pullamessoon, sieltä sillä oli puolustus esimerkiksi ylivoimaisesti huonompana. Karlskrona, löytyykö täältä oikeasti? No, sitä mä vähän ajattelinkin, ei kyllä tosi halvalla, en kyllä ole, että sit löytyisi. Täältä löytyy vaan Riley Holzapfel, Rarekin vielä, mutta kyllä sai maksaa. Tällä hetkellä mennyt about 20 tonne, otetaan taas vähän alas tuota painalta. Karlskronan jälkeen Linköping kyllä pitäisi löytyä. Ja niin löytyykin, jopa 350, Brock Little, suomalaisille tuttu, se tuli Jokereihin silloin semmoiseksi, ihan semmoiseksi tosi nopeaksi pätkätyöläiseksi joskus, en mä tiedä, saiko se mitään aikaa vai ei. 350 löytyyks 300, ei löydy, otetaan siis se, olisi rajalaa kaikennäköistä täällä, mutta mä otan tän Sigaletin, tää on kyllä tosi vanha pelaajakuva muuten, onks tää pelannut jossain Saksan liigassa tai jossain muualla? Euroopan alasarjassa, kun otettu pelaajakuva suoraan jostain NR07 tyyliin. Malmöstä löytyy 400, löytyyks 300? On, tossa Johan Björk. Ja mä otan sen. Yllättävät Malmöt löytyy näin paljon. Onko siellä niin paljon pelaajia sitten pelaajakuville varustettuna, vaikka nousikin Divarista? Ja en sitten tiedä, ketkä siellä Ruotsissa nyt tänä vuonna sitten tippuu, koska Ruotsissa on aika vilkasta se liikenne pääsarjatason ja Allsvenskanin välillä. 400 löytyyks 300, ei löydy, mä otan 400 lallalla. Tosta Radex Molenakin pelikanssin pelaaja kuvalla varustettuna alun perin. En tiedä kuin vanha sitten onkaan. Yrevry. Ja täältäkin löytyy ihan kivasti. Otan tietysti Raren. Juhana muuttiin. Tollon muuten ei sillä voi olla, sillä oli 7-7 luistelu. Muuten olisin voinut ehkä sanoa, että oli jopa vanha Edmontonin farmijoukkueen päivitys, mutta sit on kyllä aikaa. Se oli jossain NHL 12. Mä en oo nähnyt tätä Liljavallia kyllä ikinä aikaisemmin täällä. Sitten vähän tutki aiempaa paremmin näitä pelaajia täällä kaikennäköisissä liikoissa, mutta kyllähän mä oon tutkinut ja niissä sitten voi kaikennäköisiä teambuildeja kaavailla. 494, hehe. Mä otan Kirill Kapanovin venäläisvahvistuksen. Se oli NHL 11 koko Quebecin liigan paras hyökkääjä kokonaisuudeltaan, mutta no kehitys näytti joltain, mä en muista oliko se joku B:n kehittyvyys silloin, mutta ei se siitä sitten enää oikein lähtenyt lentoon. Teemu Laakso oli NHL 13 Suomen kuudenneksi paras pakki koko pelissä, mutta sen jälkeen ei ole tullut päivityksiä, niin on itse asiassa vähän vajonnut. Ja Suomen pakit on kaiken kaikkiaan muuttunut paljon paremmaksi siitä NHL 13. Se oli siis Ruotsin liiga ja täältäkään mulla ei ole ketään pelaajia mistään, jotenkaan ihan hyvä sitten lähtee siitäkin liikkeelle. Täällä on 350 Petter Tiivola. Ja lisää, mä otan kuitenkin tän Viktor Westermar. Aika massaset statsit sanoisin, paitsi että laukuminen hieman vähemmän. Täällä on muuten itse asiassa Class Medica pelaajat maksaa vähän vähemmän, koska täällä on niin paljon näitä kortteja myynnissä kaikilta, niin olettaisin, että voi ottaa tosta sen yhden 50 pois taas tosta ostanytinosta. Ja täältä mä otin Robe Intzin U20-mestarin pois. Hämeenlinnan HPK:sta löytyy myös, 250 pakko ottaa, 51 minuuttia, Sakari Manninen, joo, siitä vaan, ilmasopimuksi ei oo väli, aika huono kokonaisuuksi, siinä on kaikki aika lailla, jyp, olisiko täällä mitään loistopelaajia tarjolla, Salmio, ja Dennis Saikkonen, eikö sillä ollut Sveitsin kaksoiskansalaisuus, muistaakseni oli näin, Kalpa ei löydy, miten ihme, nyt kyllä juksaat. 650 pakko löytyy. 547, otan sen. Tuukkas Mura. KK 350 löytyy. Totta kai jo pitää ottaa Marlo. Pakko ottaa Marlo. Sitä voi käyttää itse asiassa. Itse asiassa Marlohan tulee teambuildiin yhdessä vaiheessa. Tämmöstä ovelaa taktikointia täällä harrastetaan. Mäenalainen 350 löytyy toinenkin äijä ja se on Mäenalainen kahdesti. Nautus näyttää tällä hetkellä 20 minuuttia jo. Onpas tää kyllä yllättävän pitkäveteistä sitten loppujen lopuksi. No. Kai se on kultatrofi, niin kyllä sen suorittaminen sitten kestää ihan kelvollisen mittakaavan verran. Täällä oli ihan 300 tästä ihan alussa. Lahtela. En, nyt ei oo varmaan etunimestä. Missäs mä oon? Mä oon tässä. Porin ässät. 350 siinä on. Valtteri Viljanen. EMX tonne toisessa sivulle mennä. Mä otan tästä Viljasen pois. Täällä on näinkin paljon näitä joukkueita vielä. Ja ei tarvii näitten eurooppalaisjoukkueiden välillä kauheasti varoa kaikennäköistä mitään oikein. Olavi Vauhkonen. Hirveästi maaleja. Uutissa ei kuitenkaan näkynyt yhtään statsien parannuksena. Luonnollisesti ei näitä statsia parannettu kenellekään eurooppalaispelaajille tässä NHL 15-16 välissä.
Tekijälistassa lukee, että siitä Mikael Kuronen Saipasta, se lukee, että Pentti Lindegren ja Pepe Jürgens, mutta eivät hän tälle vuodelle tehnyt oikein mitään. Tampereen ensimmäinen joukkue 400 löytyy, tossa on 372. Salmella. No, siinä on 350 välimaa. Välimaan Tommi, en jaksa toiselle sivulle mennä. Otetaan sitä Välimaan Tommi pois. Tappara. Ja täällä on valinnanvaraa aika vähän. Otetaan sitä Aaro Peltonen. Hyvä, availee luukkua. Tepsistäkin aika vähän välinnanvaraa. Mä otan kyllä paljon nuoremman Julius Vähätalon tästä. Eiku hetkinen, en mä muista minkä ikäinen toi lämsäkä oli, mutta Vähätalo oli junnukisossa 2015. Ja vielä Vaasan Sportti. Täältä löytyy aika aimokasa näitä pelaajia. 350 löytyy, 372. Hei, oliks tässä mikä tää oli? 350, yhä, alin. Ja aika 350 on vaikka tossa. Jokerin vanha pelaaja, kun on varustettu 71 kokonaisuus. Toi on kyllä yhä joku 55 tyyli kokonaisuuden ulkopuolella. No ihan varmasti on. Ja D-liigasta pitää muistaa skipata Thomas Sabo-Eistaikers. Täällä on niitä rareja kyllä sitten ihan liikaa. Eipä se olekaan. Otetaan Mirko Höflin sitten. Tää on Shane Maloin päivitys Quebecin liigasta. Itse asiassa Quebec Rempartsin pelaajakuvallakin varustettu. Augsburgerista löytyy vähän enemmän. 350. Tuosta toi 350. Dinger. En tiedä enempää. Voi olla saksalainen ihan jotenkin pohjois-amerikkalainenkin. Nimi on vähän siihen viittaava. Düsseldorf 450. 350 löytyy aika paljon. Otetaan 350 mennä toiselle sivulle. Mapes. Täällä kyllä löytyy näitä pelaajia aika paljon, mä luulen, että löytyy jatkossakin. Lasketaan täältä ainakin yhdellä. Ja mennään Müncheniin. Tarjonta on silti aika paljon. Aurer. Kyllä tässä vaiheessa alkaa jo pikkuhiljaa suu kostumaan. Pitäisi ottaa vähän pastilia varmaan tässä. 300. Jäätiä, löytyy 300 alusta. Voisi ottaa Schlenkerin, koska se voisi tulla teambuildiin. Mutta Kozlovskikin on aika huono itse asiassa. Tällä hetkellä nautus näyttää 24 minuuttia, on se kyllä aika. Mä tein tässä niin nopeasti näitä hommia kuin pystyn silleen, että miten näitä kortteja ostelee taloudellisessa mielessä. Ja sitten vähän enemmän myös sitä, miten ei, mutta kyllä tämä ainakin edistyy jossain määrin. Wolfsburgista, koska totta siinä 300 on porukkaa. Ja täällä alussa oli 300 todellakin porukkaa. Siinä Pauser. Tarkkaa silmää, jos aikoo kovalla tahdilla vetää näitä läpi, niin sitähän se vaatii. Wolfsburgin jälkeen Hamburg. Ui, 200. Just laitettu myyntiin. Tää tilaisuus ei kyllä toista. Pakko ottaa saman tien. Sen pelaajakuva oli NHL 13 päivitetty varmaankin. Tää saattoi olla vanhempalon takia ajalta jostain junnuliigan Everett Silver-tipsistä. Kahleäijä. Muistui NHL 14. Silloin kokonaisuus oli kolmosella alkava kaiken kaikkiaan. 36, eikö se ollut näin? Iserlonen kohta pitää muistaa hypätä siitä yli. Kevin Lavallee Kanadan passista vaihtoi sitten myös Saksan maajoukkueeseenkin ihan oikeastaan. Mikäs vuosi se nyt olikaan? Oliko se nyt 2008, kun se pelasi ekaa kertaa Saksan maajoukkueessa? MM-kisoissakin. Täältä löytyy pari 350. Mirko Lydeman, tämäkin voisi itse asiassa tulla johonkin teambuildiin, koska ikää löytyy ainakin. Mutta en tiedä kuinka paljon mä jaksan lopulta tehdä niitä samoja teambuildeja kuin viime vuonnakin. Esimerkiksi vanhojen pelaajien suhteen, niin siellä tietysti jokin osa pelaajista on eläköitynyt jo suhteessa viime vuoteen. Sinne on noussut uusia, mutta harvemmin siellä sitten nousee jotain semmoisia, jota ei viime vuonna ollut ja olisi voinut päästä jo viime vuonna. Hanus, siitä. Saksan liigakin lähenee loppua, mutta täällä on vielä paljon joukkoita kyllä jäljellä vielä. Toi hypätään yli ja Schwenninger lasketaan taas täältä. 400 löytyy, 400 ja siinä on 350. Mä otan kyllä Hultin. Tää tulee teambuildiin. Tää on muuten peli huono ruotsalainen, mutta ei siitä syystä. Ei siitä syystä. Schwenningerin jälkeen viimeinen joukko Straubing. 550. Ja nyt löytyy Schönberger. 81 luistelu, oho. Jätetään Saksan liiga taakse ja mennään Tsekin liigaan. Ja täältä taas samanlainen kierros uudestaan. Uskallanko mä ottaa 400 sinne? Ei kyllä löydy. Paitsi että löytyy. 250 löytyy täältä. Otetaan heti sieltä alusta Stranski äijä, kun just laitettu myyntiin ihan tää. Voisi mä tietysti katsoa tää niinku järjestelmällisesti silleen, että pistää vaan koko Tsekin liigasta ostanut hinta 250 ja sitten katsoa sen pohjalta. Ei, Urbaanikin tulee muuten johonkin teambuildiin, jos mä teen pisimpiä äijä teambuildi. Niin, olisin voinut tietysti tehdä niin, mutta kun mä teen näin, niin mä nyt en ainakaan sit mene sekaisin siinä, että mistä joukkoista piti vielä ostaa mitä ja milloin ja kuinka paljon, no tietysti yksi, mutta Parvicesta Seeda. Hyvä, että ne näille eurooppalaisille pelaajille sentään heittelee niitä heittomerkkejä ja kaikennäköisiä vinksin vonksin merkkejä sinne. Oi,
Harant 400. No otan sitten Harantin siitä. On kyllä huonot statsit. Mut siis todellakin just sen takia, että ei mene sekaisin, niin voi katsoa näitä. Vaan joukkue kerrallaan Karlovi Valin jälkeen, Brno, sitten Trinjec, ja sitten jatkuu, ja Brnosta on näköjään porukka vähissä täällä. Kuudella sanalla, minkäs näistä ottais? Ota vaikka Honeitsäkin. Miksei? Se näytti eniten tutulta, mutta tuolla oli jopa oikeasti päivitettyjä pelaajakuviakin taas tuolla. Yllättävää. Otetaan Strinjecistä taas vähän alas. Ja täältä löytyy tietysti kasapäin näitä 300. Mä otan kyllä 300, jos tää menee toiselle sivulle. Joku Orsava. Niin joo, Trinjecistähän saa vaan... Oliko se joku juttu, että siitä sai vaan vähän paketteja? Tosi vähän paketteja, niin kukaan ei jaksa kerää Trinjecia. Kaikkien pelaajien hinnat on tosi matalalla. Török! Tämmösenkin tsekkiläisen ajan nimen Török. Olomukin jälkeen Skoda, Kappi, Pilsen. Ihme juttu, kun täällä pitää ne... Niin, no kai se on sitten vaan se maan tapa, että Saksassa on Red Bull München ja sitten Tsekissä on itse asiassa useampi joukkue, joka pelaa niinku sen pääsponsorin nimen alla. Siihenhän tää nyt on mennyt tässä. SM-liigassa nyt ei sentään kun vaan nimetä jotain areenoita sitten sen pääsponsorin mukaan, mutta oliks täällä muuten A-Kudrna? Jos olisi ollut J-Kudrna, niin sit se olisi voinut mennä siihen vanhempien äijien teambuildiin hyvin todennäköisesti, mutta tää on joku junnu ja silloin joku Red Deer Rebelsin pelipaita jostain CHL:n junnuliigasta, varmaan sitä NHL 13 tai 14. Verva Litvinov, ui 150 pakko ottaa, Frolo samantien, Stiili. Ja tällä hetkellä mulla on mennyt jo 30 tonnia. No ei tää kyllä itse asiassa halpa trofi kyllä ole loppujen lopuksi. Olisi varmaan kannattanut pelata nämä kortit silleen, että pelata kortit, mutta siis pelata ne kortit silleen, että olisi vähän ehkä katellut vähän, mutta siinä olisi mennyt tuplasti enemmän aikaa. Siis ihan varmasti. Periaatteessa vasta hikiseen puolivälistyyliin. Nykyisiä tarjouksiakin löytyy näille äijille. 400, 350. Tuosta vaan 350. Rudolf Servenin, no tää jätkä on ollut kyllä kehissä pitkään, mutta silti tosi huono. Muistan silloin joskus NR10, silloin oli joku A-miinuksen kehittyvyys ja katselin, että joo. Näin täällä Tsekin liigassa. Ei se mun mielestä ole missään NR:ssä ollut se Rudolf Servenin niin erityisen hyvä, paitsi NR08:ssa. Kattokaa vaikka, se on ihan biisti, siellä oli 86 kokonaisuus. No oli ainakin PS2:lla paskat. Mä otan tästä 350, löytyyks Unrareena, ei löydy. Jajkovski, mun mielestä Jajovski siis, saattaa päästä johonkin teambuildiin myöskin. Täällä oli vielä yksi PSG, Slim, jälleen PSG. En muista mitä se tarkalleen tarkoittaa, mutta voi hyvinkin olla se pääsponsori taas. 300 löytyy. Tuosta Matej Žižek, ja oikein puolen puolustava pakki. Ja näin ollen on sekin sitten käytössä. Sekin liiga lävitte, mutta liikoja on vielä, joukkueita on vielä. Sveitsin liiga alkaa HC Biilistä. Ja täällä on joku 250 oikeesti. Pakko ottaa se tosta saman tien. Jogiäijä. Voisi tietysti tästä taas vähän nopeuttaa. Pidetään se järjestys ja pidetään homma organisoituna ja niin sanotusti kasassa. Otetaan muuten täältä vähän pois. Täällä näyttää olevan halpaa äijää. No, Spiller. Eipähän tarvii olla niin paljon valinnanvaraa. Ja sen myötä mennä sitten enemmän tai vähemmän sekaisin ajatusten kanssa. Jeneve Servet. 300 löytyy. Ja otanko se 300 sitten edestä? Otan 300. Iglesiasin. Mitä siinä? Ai se on päättynyt. No joo. Sitten taas vaan Noah Rood. Kattelin, että mitä ihmettä. On kyllä aika massat statsit. Niin siellä Sveitsin liigassa kyllä on. Se pistää se äijä joku. En mä muista ikinä sen nimeä ulkoa, joka... Tai jotka tekee nää Sveitsin liigassa statsit, mutta... Niillä on vähän semmonen tapa toistaa itseä enemmän tai vähemmän. Krassiäijä 250 messiin. Tällä hetkellä mennyt 32 tonnia suunnilleen. Davos, ai niin, täältä ei tarvinnut, tämän voi hypätä yli, koska sen niin Friburista 300 löytyy. Ja mä otan tosta 300 Schmutzin. Center-työmäärä, erittäin massasilla statsilla. Kyllä ne AHL-pelaajat oli suhteessa ehkä vähän kalliimpia, mutta AHL-pelaajilla niin paljon, niin siksi se just tuntuu siltä. Losaan, 300 löytyy. Itse asiassa, oi, 250 Leger. Stiili. Tää Sveitsin liiga, niin tää voi lentää aika lailla läpi, kun täällä on vähemmän niitä joukkueita, mutta eikö sitäkin olla mun mielestä laajentamassa vai oliko tää laajennettu tähän R16? Mulla ei olisi aikaa laskea, kuinka monta joukkuetta kuuluu nyt tähän Sveitsin liigaan sitten 350. Tää silti Balmelli. Lugano jälkeen Klotten. Kas täältä mahtaa löytyy. 400, 350 pakko löytyy. Löytyyks 300? En mene tonne toiselle sivulle. Mä otan tästä viiserin vaan saman tien. Tälläkin joku pelaaja kuva hyvin todennäköisesti jostain CHL-joukkueesta.
Siltä se näytti. Ihan varmana on. Kattokaa vaikka tausta. Sitten löytyy historiaa. 400 Riker. Tää on kyllä kanu. Vanha semmonen. Löytänyt tiensä tänne Sveitsiliikan halvimpia osastolle Helpling. Kärppäfanit muistaa ihan varmasti lämmöllä. Eiks niin? 350 löytyy. Otetaan sitä Ronchetti. Oi, Ronski Ronchetti kyllä on. En tiedä mitä järkeä tuossa oli. Mun mielestä näytti vähän, että siltä sit se irvisti. Aha, Zyrik onkin tämmönen ihme eliittijengi. Elitist jengi, niin täältä ei löydykään kuin 472 halvi joku Baltisperger, yksi niistä Baltisperkereistä. Ja tätä parempia nimi olisi oikeastaan saanutkaan, paitsi joku Neuvonswander, no siinä on kyllä nimi hirviö. Ja Sveitsiliiga jätetty taakse, Norja, täältä pitää varmaan hilaa. Mä luulen, että 550 ei riitä, mutta riittää Rareenkin vielä, Christian Forsberg, hoho. Ei voinut riittää. Riittääks edes 600? Ei riitä, ei riitä. 800. Andreas Teene. NHL 12 mun mielestä vähän parempi kuva. Noin vähän ylivalotettuja. Huomaa, että nyt näissä pelaajia ei oo kyllä meikattu yhtään. Ei oo kuvankäsittelyä harrastettu. Ja enää nää liigat jäljellä. Ja täältä voi sitten lähteä kattelemaan, että täältä on jo aika monta joukkuetta käyty läpi. Ja nyt voi painaan asettaa sataseen, koska niin se vaan menee. Ja tästä näin. Massaisesti heti lähtee. Näiden bronssiajan kanssa on tosi helppoa ja rahaa ei tuu menee paljonkaan enää. Sitten on Eri, Flint ja Guelph on seuraava. Van Schubert. Eniten siis joukkueita siitä Quebecin liigasta sitten jäljellä. Tän jälkeen vielä Guelphin jälkeen Hamilton, koska London oli vasta seuraava, mistä oli pelaaja valmiina. Organisoiminen kannattaa laajalla rintamalla. Olisi kyllä itsekin, en mä tiedä, että näistä näin kauan pitää mennä tai tulisi menemään tässä. Pano nukkumaan pikkuhiljaa. Connor Pauli, NHL, huonoin CHL, pelaaja NHL 13 ja 14, ei oleks se 13kin jo. No se oli ainakin 14 ja 15. Kitchener sitten joudutaan hyppää ainakin yli pikka, mitä? En kyllä uskois, että sataselle ei löydy ketään. Aika kummallista. No se on 50 enemmän. Tuli tässä aika paljon säästettyä silleen, että pyrki vaan... No ei tässä kyllä oikeasti siis todellakaan tullut säästettyä, kun pyrki vaan nopeudella vetää tätä hommaa, mutta siis... Siis tässä on ihan reaaliaikainen tulos silleen, että kuinka kauan tässä hommassa menee. Alko, kun 3.5 minuuttia olin nauhoittanut, niin aloitin vaan massameiningillä koittaa kasaa näitä pelaajia näistä jokaisesta joukkueesta. Ja kyllä tässä menee sitä aikaa kyllä, ja kyllä tässä tarvii rahaakin niinku sitten oikeesti, ees jonkin verran loppupeleissä. Plus se, että pitää olla ensin kaikki NHL-joukkueesta ainakin yksi pelaaja, ja sitten vielä ne muutamat. Mä kävin tossa nopeasti tekemään pienen tarkistuksen, meni vähän sekaisin, kun aloin laskea noita. Elikkä siis Osava oli se, josta on seuraava pelaaja täysin puuttumassa. Ui, siellä on Rare, pakko ottaa ennemmin Rare. No en mä tiedä miksi, mutta olipas sille muuten kova taklaaminen CHL pelaajaksi. 8-3. Ottavasta on Ovensaan. Peterborosta ei ollut. Timms. Sen jälkeen Saginaa, Sarnia ja Marista oli kaikista. Joten Sudbury oli sitten viimeinen, josta ei ollut. Ja täältä Woody. Ja sä et kyllä ole Sudburyn joukkuessa ollut, kun tuo kuva on otettu vaan Iirin. Ja siinä oli se OHL-osalta. Mennään Quebecin liigaa. Okay, Bart Hurst sieltä oli, mutta ei ollut Baia Comosta. Oikeesti täältäkin löytyy pelaaja, jolla ei oo ees sopimusta enää. Hyvä, että jotkut niille sitten nähtävästi pelaa. Itse en kyllä pelaisi missään tapauksessa. Eikä tässä pelissäkään enää kyllä paljon auta se, että vetää sillä nelosketjulla niin sanotusti. Mun mielestä se vaan rasittaa turhaa niinku kuntotasollisesti noita ylempiä ketjuja. Ei kannata. Cape Bretonista oli muuten. Shackletownista ei. Valmas vaan siitä, niin alkaa pikkuhiljaa hidastua tässä loppuun, koska melkein kaikista VHL joukkueista mulla on, niin jos se kortti siellä. Hypättiin Chicotimi ohi myös. Busee. Kaikki nämä ranskalaiset nimet täällä kaikilla. 67 kokonaisuus. Kaikki jotain kutosella alkavia täällä. Mitä näillä halvimmilla hinnoilla saa. Mitä nopeammin saa, niin se parempi. Käytä noin seuraava taas. Ja täältä löytyy LaChance. Tämä maalivahti 66. Siltä aika hyvä maalivahti tämän pelin tasolla, koska Klein ja Jenikekin on keksitty. Moncton. Halifax oli, joten Moncton ei. Moncton oli vuosi sitten aina se pelaaja ongelma, että niille ei saanut yhtään pelaajakuvia kenellekään. Siinä joukkueessa sillä oli selkeästi vähiten näitä pelaajia aina sitten kokoelmamittakaavassa. Ja siksi Monctonin pelaat oli niin kalliita. Hän oli 14kin Monctonin joku rare bronssikortti äijä, niin makso ihan törkeä. Quebecista oli jo äijä, se voi hyppää yli.
Rimouski Couture. Ei ollut loukannut joku muu. No Couture on oikeasti aika yleinen nimi. Niin kuin aika monet nimet on itse asiassa. Ja tämän jälkeen, niin joo, Rimouski oli äsken. Mä nyt testasin vaan tässä. St. Johnista oli, joten Chavinikan seuraava. Ihan loppusuoralla ollaan tässä jo. Ei kestä enää kauaa. Nauhoitus näyttää 45 minuuttia iski tauluun just äsken, mutta siitä kyllä tuli pieni leikkaus. Ja tulee varmaan pieniä leikkauksia oletettavasti, jos mä en puhu. Tai jos on vähän puuta heinää. Aika suuri osa tämän videon selostuksesta on ollut puuta heinää, mutta mä haluan tarjota tämän videon osalta semmoisen realistisen näkökulman siihen, että kuinka kauan aikaa tässä todella menee, jos te ajatte samasta lähtökohdista lähteä tähän hommaan kuin minäkin. Valdorstville Archambault. En kyllä ota vaihtoa tästä. Jos vaan joku pari minuuttia jäljellä. Ei. Nyt. Keskittymistä. Tai kuitenkin Valdor ja sitten tää on jo kohta jo ohitte pikkuhiljaa, koska niin monta joukkoa, että niin, niistä on jo kortit tuolta VHL puolelta. Quebecin liiga on käsitelty. Mark Hughes, tosi massaiset statsit CHL-pelaajalle. Ja näin sit voi alkaa hyppiä näitä joukkueita ihan huolella tähän ihan loppuun. Eiks näin? Aina se joudut tänne keskelle. Brandon, Calgary, Edmonton. No Everton ensimmäinen. Sieltä pitää joku kaivaa. Otanpa siinä Malen... Taas mä painoisin seurantalista. Malenichkan. En tiedä miten tarkalleen. Onpa sillä huono puolustus muuten. No ei se vaan näytti suhteessa taklaamiseen huonolta. Eli kun on kova äijä. Sen jälkeen löytyy Kamloops, Kelovna, Kutni. Mut Lethbridge ei löydy. Ja täältä löydämme Reaganin. Ei ollut R. Reagan. Oikean puolen pakki. Olisiko ollut Ambidextrous. Yhdysvaltojen presidentti Jerry. Medicine Moose. Sieltä pitäisi kaivaa joku. Vaikka siitä. Browni. Ihmeellisesti. En mä tiedä, onko niinku tarkoitus hidastua tai jotain, mutta kyllä tää nyt tässä lopussa näyttää siltä, että joku, jotain niinku tyyli 40 tonnia tulee lopulta menee tässä. Eikö täältä löytyisi vaikka joku Karvarlo? Babich. Ei ole venäläistä sukua kenties. Yhdelle Jevgenille. Ei pitäisi olla enää paljon. Ei pitäisi olla enää. Anna jos et roofi päästä mut vapaaksi. Red Deerstä pitää kuitenkin hakea joku äijä. Nel. Uupumus painaa. Ei tee hyvä mennä heti nukkumaan tässä kurkkua aamulla kipeä, kun on puhunut näin paljon tähän heti tähän ennen kuin menee nukkumaan. Regina. Saskatoonis taas. Yksi kortti. Kyllä tää kultatrofi, niin kyllä tää oli aika kovan työn takana. Varmaan monta noista B-Pro tai GM-trofista niinku suhteellisesti, niin sais ehkä paljon vähemmällä työllä. Mut mulla ei oo itsessään niin moti sen kohdalle, koska ne on jotain muita pelimuotoja ja annetaan jättää ne omille sijoilleen. Jotkut muut osaa hyödyntää niitä sitten paremmin muissa videoissa ympäri maailman, mistä niitä ihmisiä tuleekin, jotka sitten pelaavat just noita pelimuotoja enemmän. Ja tajuu niitten päätös. Okei. Jotta on paljon VHL, kuoli nyt eniten niitä joukkoja tästä kuitenkin. Oi, Tomas Ladai, unkarilainen kovanaamapakki. Voisi käyttää Team Build. Swift Current ja nyt pitäisi olla kyllä viimeinen joukkue jo pikkuhiljaa. Leth. Sano, että oli viimeinen, koska Tri-City Vancouver Victoria on jo siellä. Milloin tulee trofi? Ei oo totta, siinä Roy Noranda jäänyt välistä. Mut muualta on kyllä kaikki. Yli 50 minuutin meni nauhoitus tässä. Menikin sitten paljon kauemmin kuin olasin odottaa. Viime vuonna se oli 14 minuuttia se video. Aika lailla sen takia, koska mä saksin sen kasaan aika tehokkaasti. Mutta en tiedä, miten sitten saksin tän tai tuun saksiin. Mut tässä siis todellakin se viimeinen äijä. Kolmanneksi yleisin sukunimi koko Yhdysvalloissa. Smithin ja Johnsonin jälkeen. Ja nyt. Tänne näin. Woohoo! Kultatrofi. Mulla oli 56% ennen tätä. Ja nyt kun saitan sitten tän lopullisen kultatrofin. Mä voisin tietysti käydä jossain vaiheessa vaan tekee sen biopro-pelaan, koska sitkin saa sen trofio valmiiksi. Mutta tää oli se pääidea. Ja lopputulos aika lailla. Se mitä tää näyttää on 65%, eli 9% pomppas. Sieltä niin. Aika huikeet. Mä oon tyytyväinen. En tiedä oliks tää nyt loppujen lopuksi 50 minuutin arvosta, mutta se hoitu sieltä. Lähtötilanteesta, missä ei ollut juuri ketään. Ja nyt on jo kokoelmassa vaikka kuinka paljon pelaajia. Se on harmi, nyt ei, no, ei pysty näkee sen, että ai tää pystyy oikeesti tehdä näin. Mut siis joka tapauksessa niin aika harmi, että no ei oo mitään harmea, mitä mä oikein selitän. Lopetetaan tältä erää näkemiin ja Krooh ja Pyy nukkumaan omalta osin. Se siitä. Moi moi.